Oot 16-vuotias janttari. Kuinka kauan oot pelannut jääkiekkoa ja mistä niinku innostus lähti? 6-vuotiaana aloitin ja Nokian Pyryssä pelasin alkuun 4 vuotta ja sitten siirryin Ilvekseen. Ja aina ollut hauskaa hommaa, niin en mä oikein tiedä mistä sellainen innostus lähti. Ekaa kertaa kun pisti luistimet jalkaan, niin tuntui, että haluaa lisää tätä. Ja siitä se on sitten jäänyt. Jääkö jääkiekon lisäksi aikaa niin koulunkäynnille ja muulle vapaa-ajalle? No joo, kyllä jää ihan riittävästi. Maajoukkuereissuakin tulee välillä niissä. Niiden takia jää koulu aika paljon väliin, jos ollaan viikkojakin reissussa, mutta tässä aina aamureenin jälkeen pääsee kouluun muutamaksi tunniksi ja sitten tullaan iltareeneihin, että sitten mennään illalla vasta kotiin, mutta kyllä silloin meillä on aikaisia reenejä, niin yleensä ollaan aikaisin kotonakin. Mitä huippu-urheilu vaatii? No 3 tärkeintä asiaa on ne lepo ja ravinto ja harjoittelu. Et silloin kun on se vapaa päivä, niin silloin pitää levätä eikä voi silloin tehdä kaikkea muuta. Ja ruokaa pitää saada riittävästi ja oikeanlaista, että se mikään karkit ja pikaruuat ei oikein sovi tähän hommaan. Vuosien varrella on muodostunut sellainen ajatus, että jääkiekkoilijat käyttää niin kuin paljon nuuskaa. Kyllä se ikävä kyllä ehkä vähän liiankin hyvin pitää paikkansa, että aika paljon sitä käytetään kyllä, mutta tutkittu tieto, että se huonontaa suorituskykyä, niin jos sitä sitten paljon käyttää, niin eihän se tee hyvää tälle urheilullekaan. Miten sä ennaltaehkäiset niinku liikuntavammoja? Parhaan keino on hoitaa alku- ja loppulämmöt huolella. Jääkiekossa on sitten tietysti ne riskit, mille ei itse välttämättä voi mitään. Et jos tuo kentällä tulee kiekkoa tai mailaa tai taklauksia tai mitään, niin niillähän ei sitten voi mitään. Kiitti haastiksesta ja tsemppii peleihin. Kiitos.